Lunta tulvillaan on raikas talvisää. Riidakkomme kiitää ja tättättättättää. 422. Musa nurkkaa. Tää pysy täällä. Tää pysy täällä. Vittu kun ei toimi. Saatana, mä heitän täällä niin vesilintua, että... Saatana! Perkele! Saatana! Täällä kaikki lentää. Perkele! Joo, paska haisee kauheasti näköistä pierettä ja paska haisee, vaan en tiedä miksi, mutta... Kissat ja kaikki muut juo maitoa, ei ihmiset maitoa juo. Mutta ei siitä sen enempää, en lähde tappeleen siitä asiasta. Aikuisille 2 kapselia 3 kertaa päivässä. Miten voit ottaa 3 kertaa päivässä 2? Miten sä voit ottaa 3 kertaa päivässä 2 tablettia? Miten sä pystyt ottamaan 3 tablettia? Aikuisille 2 kapselia 3 kertaa päivässä, niin miten sä voit 3 kertaa sen ottaa sen 2 tablettia? Miten voit ottaa 3 tablettia ja 3 kertaa sen tabletin päivässä, yhdessä päivässä? Miten se Karjalan piirakka voi käsistä ja suoraan maton päälle ja sitten kaikki kukkosousit, melkein kaikki kukkosousit matolla, niin mä kysyin Karjalan piirakalta. Tai... Katsellaan tässä sitten. Joo, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.